Morjesta. Se on muuten suurella, joka tässä ruokatestit, snackipalatestit jatkuvat. Ja tämän näköinen tuote, Zeta Snacks Oliver Provençal. Tämmönen, tästä on chili-versio testattu, mutta tämä on kai vähän yrttisempi. Täällähän sanotaan näin, että tässä on vihreitä manzanilla oliiveita, 78%, punaista paprikaa. Paprika on aika yleinen täyte muuten oliiville yleensäkin. Säilyttyy porkkanaa, 5%. Oliiviöljyä, merisuolaa, valkosipulia ja cayennepippuria. Kuulostaa ihan hyvälle. En tosiaan kyllä koskaan ajatella, että porkkanaakin voisi olla oliiveissa, mutta eihän siinä. Maistetaan pois. Tämä on ihan nätin näköisessä paketissa. Oliivithan on mun semmonen yksi suosikkiherkku. Pienenä tykkäsin oliiveista tosi paljon ja söin niitä kyllästymisen saakka ja sitten tuli stoppi. Nyt on ruvennut myöhemmin taas maistumaan. Tosi hyvä tuoksu. Kyllä sen oliiviksi tunnistaa. Ehdottomasti. Siellä niitä on. Otetaan sieltä. On muuten hyvä. Meidän chili tuo sellaista mukavaa pientä potkua. Tästähän sitä ei löydy, kun tämä ei ole chili-versio, mutta tästä löytyy sitten kaikkea muuta. Porkkana nyt on vaikea tässä kohtaa löytää, mutta suolainen on mukavasti semmoista pientä mirisuolaa löytyy. Ja se on ihan oliivinmakunen. Se on tosi hyvän makunen. Tämähän on säilyttäneet, kun liemetön täällä lukee. On tässä näköjään jo hyrttejäkin. En tiedä mitä hyrttejä. Ei ole eritelty. Kivettömiä, vahvasti maustettuja manzanilla oliveja, punaista paprikaa ja porkkanaa liemetön. Ja on mukava suutuntuma. Nämä on aika napakoita, vaikka niissä chili-versioissa ainakin niin oli välillä jotain vähän löysempää sektiä sisällä. No joo, tässä sanotaan, että nämä on vahvasti maustettuja, niin ei tämä hirveän vahva maku ole, mutta voimakas sikäli, että sen tunnistaa erittäin voimakkaasti oliiviksi. Ja noi yrtit ehkä tuo aika mukava semmoisen kivan lisän tähän. Tässä on jopa vähän makeutta ja pehmeyttä, mutta onko se sitten tuo cayennepippuri vai mikä, niin jälkimaus on mukavasti potkuu. Itse asiassa nyt rupeaa aika kivasti lämmittää. Tosi hyvä. Ja näiden oliivien päällä on, näkyykö se ihan, täältä on niin hämärää, mutta siellä on tosiaan, tuolla näkyy tällaisia pieniä valkoisia pisteitä tuolla pussin seinässäkin. Mie luulen, että ne on valkosipulia, koska nyt rupesi tulee sitten valkosipulin makua myös. Tosinaan pakan tuntuisia hyviä. Näissä on makua. Oliivin oma maku ei ole peitetty. Mutta noin mausteet, yrtit, ne tuo tosi mukavalla säväyksen tähän. Ihan törky hyvin muuten. Enpäs aikaisemmin nostanut näitä. Ja nyt kokeilin tuosta Hamina Disasfisilta, ostin tämän pussukan ja 1,49 makso. Nämä on tosi hyviä. 90 tulee pisteeksi tälle. Kyllä minä niin paljon tykkään. Ei tässä oikeastaan hirveästi ole mitään parannettavaa. Valkosipuli voisi olla pikkasen enemmän. On. Jees tavaraa. Minä suosittelen. Mutta hei, nähdään taas ensi videolla.